Tuossa on karva. Moikka! Mä oon Salla Karhunen, ylioppilaskunnan hallituksen varapuheenjohtaja. Ja nyt me mennään tsekkaamaan vähän, minkälaisia palveluita tältä yliopistolta löytyy. Mennäänpäs tuonne ohjauspalveluihin eka. Me ollaan täällä ohjauspalveluiden sisällä ja mennään katsomaan vähän, mitä tuolta löytyy. Moi! Mä oon Salla ja me tultiin tutustumaan teihin tänne. Tervetuloa! Mä oon Outi, uraohjaaja, ja tämä on ohjauspalvelut. Yes. Mitä teiltä kaikkea tältä löytyy? Meiltä löytyy vaikka mitään, mutta voitaisiin aloittaa tuosta opintopsykologista. Yes. Okay. Tonne päin. No mennäänpä sinne. Tulkaa perässä. Moikka. Moi. Mä oon Pauliina, opintopsykologi. Hei. Hauska tulla. Ai täällä on tämmönen mukava. Siinä voi vähän ottaa rennosti ja kötkytellä. No, kerropa vähän, mitä opintopsykologi, mitä täällä voi tehdä? No me autetaan opiskelijoita kaikissa opiskeluun liittyvissä pulmatilanteissa. Okei, okay, joo. Meille voi varata aikaa esimerkiksi, jos on ajanhallinnan vaikeuksia, aloittamisen vaikeutta, motivaatio-ongelmia, keskittymisvaikeuksia tai vaikkapa stressihallintaan liittyviä pulmia. Sittenhän meillä on yksilöohjausten lisäksi sitten tarjolla erilaisia ryhmiä, työpajoja ja verkkokursseja, mihin okay voi osallistua. Okei. Okay. Miten niitä aikoja voi varata? No, meitä löytyy nettisivut. Oikeastaan helpoin reitti on, kun menee sinne Oulun yliopiston opiskelijasivulle ja sitten sieltä tukea opiskelun kohtaan. Niin okay. Sieltä löytyy kaikki meidän yhteystiedot okay ja ajanvaraslomakkeet. Joo, hyvä tietää. Joo. Mä voisinkin kellata tätä. Tähän on ihan mukava. Joo, siinä voi köllötellä, jos siltä tuntuu. Joo, mutta nyt täytyy kyllä jatkaa matkaa. Kiitos tästä. Kiitos. Minne sitten mennään? Lähdetäänpä tähän suuntaan. Okei. Okay, katsotaan, mitä täältä löytyy. Okei, täällä jo. Tääkin pokailee ja kiilotellaan. Moi! Mitäs täällä on? No täällä meillä on, mä oon siis Heidi, ja täällä meillä on meidän liikuntapalvelut, ja mä täällä just kiilottelen tuota meidän sählysarjan pokaalia, niin päästään syksyllä tämän sitten jakamaan. Okei, okay, joo. No millaisia liikuntapalveluita opiskelijoille tarjolla? No meillähän on siis Oulun korkeakoululiikunnassa opiskelijoille niin kuntosalivuoroja, ryhmäliikuntaa, palloilua, erilaisia liikuntakursseja ja just kilpailusarjatoimintaa. Et hirveän monipuolisesti ja edullisesti saa okay opiskelijat liikuntapalveluja. Joo. Mistä tietoa löytää näistä liikuntapalveluista? No kaikista parhaiten meidän nettisivuilta, eli oulunkorkeakoululiikunta.fi. Ja sitten meidän somea kannattaa myös seurata Instagramissa ja Facebookissa, että siellä Oulun korkeakoululiikunta on se meidän okay nimi. Joo. Onko sulla mitään vinkkiä opiskelijoille? No on! Nyt kun opiskelijat istuu tosi paljon, joo, niin mä kehottaisin nousemaan ylös seisomaan okay aina kun vaan mahdollista. No hyvä, että mä seison nyt. Kiitos sulle. Kiitti. Moikka. Minne se Outi meni? Ai tuolla se täällä onkin. Joo. Moi. Sieltä heiluttelee. Tulkaapa no niin, tässä huoneessa. Täällä tapahtuu uraohjausta. Okei, okay, joo. Se on semmoista toimintaa, jossa pyritään tuomaan opiskelijoille esiin kaikkia vaihtoehtoja, että mitä sitä voikaan isona tehdä. Vähän semmoista ammatinvalintaa, ja sitten me myöskin tuetaan siinä työnhaussa, niiden työpaikkojen etsimisessä, harjoittelupaikkojen etsimisessä, ja sitten jos on yleisesti niinku pohdinnassa, että mitäköhän sitä niinku sitten okay sillä tutkinnolla tekee, niin meidän kanssa tulee juttu sille, niin se ehkä sitten selkeytyy. Joo. Kuka tänne voi tulla? Ihan kuka vaan. Okay, meidän palvelut sopii ihan ensimmäisen vuoden opiskelijoille ja sitten niille, jotka on siellä jo niin kuin valmistumisen lähellä. Kuulostaa hyvältä. Kiitos sulle. Kiitos. No niin, minne sitten? Saatte lähteä ulos. Ai ulos päin. Lähdetäänpä ulos. Ai täällä on tämmöisiä taulujakin. Mikäs tää on? Tää teos on nimeltään Kalliomaisema. Tää kuuluu Oulun yliopiston taidekokoelmaan, jota on sijoiteltu tänne pitkin meidän käytäviä. Hieno taulu kyllä. Kannattaa kyllä tällä käytävillä kävellä, niin tulee tämmösiä vastaan. Joo, ja pitää silmät auki. Joo, kiitos tästä. Tää kiitos käynnistä. Hyvin informatiivinen kierros. Hyvä. Ja ohjauspalvelut joo auttaa, jos on tuen tarvetta. Kiitos. Heippa. Moikka. Niin, tämmöisiä palveluita täältä löytyy. Muistakaa käyttää niitä. Nämä on teitä varten täällä. Lisätietoa löytyy sieltä nettisivuilta.
Mä oon Salla Karhunen ja mä jatkan täällä näihin yliopiston palveluihin tutustumista. Heippa!